The hotline can't be far now. Joo. Sehän se soi jo. Okay. Ja varmaan taistelun luvassa. Niin, no siis eihän se Tommassi nyt kuollut vielä. Että weapon consecutive kills boost. Mitenköhän nää niinku saa upgradeattu? Ei oo tullut ainakaan vielä mitään mahdollisuutta. Ja siis täälläkin siis inventorissa on siis myös paljon tilaa. Meillä on vaan 2. Joo, mutta mä... Niin. Mä en oikein tiedä mikä nyt olisi niinku hyviä modeja. Damage after kills plus 27%. Onko se siis niin kuin... Tämähän nyt ei taaskin niinku kerro, että kuinka pitkä, siis onko se vaan niinku permanently sen tapon jälkeen plus 27%, koska sittenhän se on aika kova. Sittenhän se on aika kova. Mitä? Exclusive to shatter? Mitäkään se tarkoittaa? Mä en niinku pysty laittaa sitä. En tiedä. Joo. Kyllä siis tavallaan tää vaikuttaa aika kovalta, mutta niin, no, ehkä mä nyt vaan pidän nyt. Okay. Oliko me valmiita? Okei, no itse asiassa tämähän nyt ei oo itse asiassa vielä se huone, missä on varmaan se bossi. Hotline Miami, eiku Chamber. Okei, taas puttepossun tarinoita. According to their testimony, the agents had been transported from the Butte home to a roadside motel named the Ocean View Motel and Casino. Ocean View Motel. And discovered the room key by performing a ritual. The key opened the door... Okei, tää ei itse asiassa varmaan liitykään itse asiassa. Ainakaan ihan kokonaan nyt. Älä Wake. The key opened the door marked with an inverted black pyramid, which they only learned after a lengthy period of trial and error. After pulling another motel cord found inside this room, they were transported to the oldest house. The disappearances of their home's owner and the other locals of Putte have been attributed to the light switch cord. The Ocean View Motel is now known to have many doors and pathways. Since the occurrence, identical light switch cords to the one found in Putte home have begun appearing throughout the oldest house. At the time of the writing, Beep light cords have been found in the oldest house located in the Beep and Beep sectors. These all access the Ocean View Motel, though how exactly this link operates is B, but initial hypothesis center on the Putte AVE as a beep beep. 24.3, siellä sitten me ei ole kyllä millään. Ocean View Motel. Mä mietin, oliko Alan Wakeissa mitään Ocean View Motel? Ei varmaan kyllä ollut. Joo, eli sinne pitää mennä. Tää on itse asiassa ihan siistiä, että tässä oikeesti pystyy näinkin paljon tuhoa tätä ympäristöä. Koska sen tavallaan, niin vaikka ei ole pelintekijä itse, niin tavallaan tietää sen, että kuinka paljon se vaatii tavallaan tehdä tämmönen. Näin monia asioita pystyy manipuloimaan niin sanotusti. Hotline Security Log 2019 on kaikki. Tiedottaa Trends. Eli onko tää siis niin Hotline Security? Eli siis nimenomaan toimesta. Eli Trentsi ja Bill Everetti ja Carol Bishop. Tietääkö me itse asiassa nyt tämänhetkinen päivämäärä? Koska Carol Bishophan eikö ollut se nainen? Eikö se oli Pope? Ei Bishop. Totta muuta. Joo, mutta kuka on Bill Everett? En muista. No, eikä se auta. Puhelinta kohti. Täällä on varmaan Tommassi paikalla. The Ocean View Motel and Casino. Green logic. The light switch cord. Door marked with the black pyramid.
Ja onko itse asiassa muuten tän ääni Max Paynein ääni? Tääkin itse asiassa taisi olla, mä en tiedä sanoinko mä sitä viime kerran, mutta itse asiassa sitäkin mä taisin ajatella, mutta en sanonut ääni. Mut joo, siis tämähän on Light Switch Cord, eihän tää siis liity Alan Waken klikkeriin nyt mitenkään. Mulla on nyt selkeästi joku tämmönen niinku pakottava tarve tehdä yhteyksiä, mut joo, tää nyt ei tainnut liittyä siis millään tavalla. Joo. Niin, eli tää on tosiaan Light Switch Cord. Niinpä, tämmönen. Joo. Mä jotenkin ajattelin, että kun mä vedän siitä vivusta, niin sit mä eihän se nyt niin. Et sit mä voin niinku mennä siitä. Ei saatana, ei, älä laita. Jouduks mä siis eihän tässä nyt oo mitään järkeä, jos tää toimii tää. Siis mä joudun fighttaa uudestaan tän. Eihän. Okei, itse sitä bossia ei muuten oo täällä näyssä. Miku tää oli vielä? Ai siellä jo. Wow, se muuten teki damaa. Haloo? Nää osaa oikeesti viskoa. Mut eihän se ollut se Thomas. Nythän näitä vihuja on siis paljon enemmän täällä kuin silloin viimeksi. Okay. Joo, siis sanotaanko, että siis tässä ei tuu mitään. Ja eihän siis, katsotaanpas nyt vielä. Täällä ei ole siis niinku mitään sellaista niinku quick save-nappulaa. Ei, okei. Eli se on oikeesti vaan noi pointit. Mihin se niinku heittää sitä, okei. Sanotaanko, että mä en ehkä tykkää tosta, mut sit taas toisaalta se kyllä luo panosta siihen, että sä et kyllä halua oikeesti kuolla. Mut joo, täältä on taas nää kaikki on niinku kerätty. Joo. Mikä on siis tavallaan kyllä kiva, mutta et onpa jännä. Onpa jännä, että se toimii tolleen. En tiedä, onko siinäkin joku tarinallinen syy sitten, mutta joo, sitä Thomasia nyt ei ollut enää niinku. Eli mitä tää siis käytännössä tekee? Älä hyppää. Mind the gap. Joo. Have we been here before? Oliko se oikeasti idea vaan siitä, että sitä vaan piti... I've stayed at a lot of roadside motels across the country. On the road, on the run, under the radar. This feels like all of them. Like something recognized from a dream. Okei, eli sitä vaan piti niinku runkuttaa mahdollisimman paljon. Tai siis tarpeeksi monta kertaa. Niin tää on se motelli, mistä on ollut puhe. Joo. Hello? Anyone here? Tässä täytyy joku saavutus, että sä painat tarpeeksi monta kertaa tätä joku unpatient customer. Okei. Tää on niinku ainoa ovi oli, mikä oli auki. Ei tääkään nyt niinku näy kyllä mitään.
Eli siis hetkinen. Siis avasko se siis ovia? Mä kuulinko mä ihan väärin? Joo, eli siis se avaa ovia. Okei. Ihan itse asiassa siisti. Noniin, täällä on jotain. Siinä on avain. Key has a black pyramid on it. Tarkoittaako se sitä, että nyt meidän ei kun mä jotenkin luulisin, että me päästään niinku tavallaan... Okei, se on itse asiassa... Ei, on se. Okei, mutta silleen ei voi tehdä mitään, joo. Mä ajattelin, että päästäänkö me vaan tavallaan niinku takaisin, että sit mä... Joo, okei, mutta nämä kaikki 3... Joo, eli nämä 3 ovea vaan avautuu. Mutta mitäköhän siinä? No siis kyllähän mä pystyn sen tarkistamaan, mutta mä en kyllä muista mikä faili se oli. Kun loogista jo tavallaan olisi, että me päästäis tänne. Tää pelihän ei toimi logiikalla. Niin, tavallaan, että mitä ne... Kun nehän oli tavallaan... Niin, Black Pyramid, aivan, totta kai. Okei, niin, eli toi... Eli nyt me mennään tavallaan... Toi näkymä varmaan avautuu meille, kun me tarpeeksi tätä runkutetaan. Jep. Jee, nyt mä luotan siihen, että mä uskallan kävellä tästä. Vaikka tää näyttää vähän tällaiselta... Is this real or not? Mutta... Okei. Astral Plane Challenge. Nyt meillähän ei ole mitään uutta skillia ainakaan. En oo tietoinen. The hotline will allow you to contact extra-dimensional entities. Onko hän semmoinen? Mutta hän on kumminkin punaisella. Haluanko mä lähestyä häntä? Musta tuntuu, että mä en halua lähestyä. Toki siis contact nyt periaatteessa tarkoittaa mun mielestä sitä, että... Mitäköhän hittoa mun pitää tehdä? Se siis tekee vissiin damagea. Pitääkö mun vähän jukettaa se? Ehkä. Ehkä se oli vaan se idea. Se lähtee jotenkin niinku seuraamaan. Tavallaan aika kriippaavia noikin. Vaikka nehän nyt on vaan tommonen kasa materiaa, mutta et jotenkin. Joo, mutta oliko tän idea nyt vaan tavallaan demonstroida ton tyylisiä? Niin, en mäkään tiedä. Et on ihan varma, että mikä tää idea oli. It's an object of power. It doesn't connect to any typical network. A direct line to the astral plane and the board. And my hypothesis is, under the right conditions, to other planes of existence as well. A director needs a team. My management team. These people know the secrets of the Bureau as well as I do. Some even better. Darling, Tomasi, Salvador, Marshall. Marshall especially, my head of operations. She sees right through me. She knows I don't like relying on people. The only person you should fail is yourself.
But things change when you become director. Eikö toi oo siis Max Payne? Vai onko? Ei se ihan samalta kyllä kuulosta, mutta hyvin sama. I have it. The hotline. I can reach Trench. Well, listen to him. He feels more like an echo. An echo with important info. I need to get back to Emily. Okei. Me saatiin tossa jotain niinku hot... People react strongly when I tell them about you. Is it too soon to tell Emily? She might be able to help. Joo, kun siis siihen tuli joku hirveä määrä prompteja tavallaan jostain eri hotlineista, mutta ne ei ole tavallaan kyllä kartassa. Mut mä oletan, että me voidaan vaan siis fast travelaa takaisin sit kun me... Jos tässä nyt ei tule mitään välillä, mutta... Okei. Tossahan ei ollut ovea viimeksi. Vai muistanko väärin? Vai oliko? Ja tossa ei ollut ovea. Niin, koska siis tuolta me tultiin. Tässä ei ollut ovea. Eihän. Mun mielestä ei. Mutta halutaanko me mennä tänne? Kun mä et... Niin. Vaan... Ei kun niin. Siis tähän tulee... Eiks tää tuu siis... Tää tulee tänne. What? Tää tänne tulee. Okay. To all executive staff, I know there is some concern regarding our operations exceeding the annual budget. So long as we operate within the oldest house, we are obscured from scrutiny in many respects. If our budget demands are not exorbitant to the point of drawing attention, then they will be granted by the US Treasury without question. The FBC is just another line in another spreadsheet that some lowly accountant won't even notice. Their eyes will skip over us as if we weren't even there. The nature of the oldest house allows us certain freedoms in how we operate. Our being here is no accident. Regard Jaggery Trench. Joo. Eli me ollaan nyt niinku täällä. Mutta siis kai me tästä nyt päästään silleen itse asiassa oikeesti niinku nopeasti kyllä tonne. Mun logiikalla. Täällä oli jotain. Multimedia. Niin tää oli tää mitä mä katsoin. Ring. It's Dr. Joku eihän Darling katsottu. In 1978, a comms department intern heard the hotline ring and picked it up, going against every safety protocol in the manual. She never recovered. And the handful of witnesses required extensive memory repression therapy. It is a phone. It's an object of power. It doesn't connect to any typical network. A direct line to the astral plane and the board. And my hypothesis is, under the right conditions, to other planes of existence as well. Niin eikö tästä näkynyt vaan tää loppuun? Our very own Ouija board. Only the director can answer it safely, and what he hears is kept classified. Mielenkiintoista. Mielenkiintoista. Niin, tänne tuli siis erikseen tommonen hotline-osio. Totta muuten, sitähän se tarkoitti. Object should be inaccessible for use except to the director. Object is a 1960s era red bakelite telephone. The rotary dial has been replaced with a black knob of unknown purpose. The phone weighs beep. The object allows the director to communicate with the beep. If used by anyone other than the director, the object will cause lethal beep. The object is currently bound to Director Trench. The object spontaneously manifested in the director's office placed on the desk. Director Northmore was the first known bureau agent to use it. A battery of tests were run on the object including beep and beep, but its origin remains unknown. Eli mitäs tänne nyt sit tuli? Eli onks... It took us a long time to learn how to stabilize the control points.
The ley lines, the meridians of the oldest house. Darling found a way to soothe this beast. We discovered we must cleanse control points of all interference. It's my duty as the director, like Northmore before me. I couldn't manage it in my own house, at my home. I'll damn well do it here. Without the control points, the oldest house would swallow us alive. We'd be sealed inside an endless labyrinth, and no one would hear our screams. If an enemy ever managed to corrupt the control points, it'd be over fast, spreading like a cancer, leaping over the fire breaks like a crown of fire. They are the weak point. Darling's right about that. He's wrong about everything else. Dangerously wrong. Suspiciously wrong. Has he been compromised? Okei, eli tavallaan tää kertoo... Niin, no siis periaatteessa tätä... Niin, kun mä aluksi mietin, että onko tää periaatteessa vähän niinku pelin tapa kertoa niinku gameplay-vinkkejä tai jotain, mutta ei nää taida olla periaatteessa sellaisia. Tää me taidettiin kuunnella, eiks ollut? I can hear the hotline ringing in my dreams. Okay. Constantly ringing. Ringing so loud I can't hear the voice I'm straining to understand. Why don't I pick up? It's a secure line of communication with the board. They would tell me what I need to know. Do I fear their answers? Would they have warned me of this threat? I didn't see it coming. A traitor in our midst. A conspiracy plotted right behind me. I can't trust anyone. I must assume all my intel has been manipulated. The hotline is the only channel I can trust. Bind it, control it. The rule and the ritual with objects of power. It can't be tampered with. The lifeline to the astral plane and the board. I must seek guidance. Soon. I'll rest first. I'm so tired. Always tired now. But I must reach the hotline. I think I'm under attack. An attack of dementia, exhaustion. It's a rain cloud making me forget. The hotline. I must reach the hotline. Jotenkin vaikuttaa, että hän on silleen aika yksin, että vaikka hän nyt kumminkin puhuu noista niinku muutamista, tai niinku tossa ekassakin, että niistä varsinkin sit Darlingista, niin sit hän kumminkin epäili, että onko hän niinku hänen puolella, että vähän sellainen, niinku, että onko hän niinku, niin vähän paranoia fiiliksiä, mutta että onko ne ihan niinku, silti totta vai hänen kuvitelmaa, ja niinku missä vaiheessa hän on tavallaan nauhot, tai niinku, että missä kohtaa nämä on niinku ns. Kuvattu. A director needs a team. Tää taisi olla se, mikä... Eiks tää ole se, mikä kuunneltiin? These people know the secrets of the Bureau as well as I do. Some even better. They have proven themselves. Darling. Joo, toi me kuunneltiin. Tää on vähän silleen harmi, että tässä ei pysty vaikka siis niinku lyhyitähän nää on, mutta et miksi tässä ei pysty hyppiä tässä. The Ocean View Motel and Casino is a familiar friend to me. I stayed in countless motels like it while investigating AWEs across the country, back in my field agent days. Those roadside motels all bleed together like a dream. Same and not the same. Anywhere and nowhere. The Ocean View operates on dream logic, and the light switch cord leaks out to be found in the most unexpected places. And sometimes successfully encouraged to appear and act as a convenient lock to keep out those not trained in dreamscape navigation. Even Bureau veterans can only find one key in the motel. The key that opens the door marked with the inverted black pyramid. The rest, the many other doors, are still mysteries to us. We're all merely guests there. Even the board. Sometimes I need to visit, just to breathe easier for a while. It beats the numb, sterile apartment I spend my nights in, insulated from everything but myself.
guess that's where the whiskey comes in. Niin, hetki. Eli tää on siis niin kuin... Joo, tää on niinku trendsi, mutta miksi tää... No joo, mielenkiintoista nähdä mikä toi viimeinen. Something's coming. The whisper's growing louder. The worst winter storm in Bureau history. A retribution for my sins. Our sins. This threat could destroy the Bureau. Everything I've built. Destroy me. A web spun, turning this place against me. I catch glimpses of it in the corner of my eye. It's just out of reach. Elusive. It's clever. A perverse game of hide and seek. Is this part of an attack? Obfuscating the facts. Dimming my eyes. It's hard to tell. I need answers. I haven't heard back from Darling. I fear for my friend, my closest ally. I think we made a terrible mistake all those years ago. That thing he studies is putting us all in danger. It's my duty as director to keep the Bureau safe. It'll be difficult. What's done can't be undone. There's no easy fix. Magical thinking is a requirement for survival. Pain and suffering are mandatory. To change things, you have to break yourself. I don't know if I have the strength. I'm old and weak. I'm afraid. I can see my hands trembling. I'm losing control. Joo. Okei, sit tää. Okei. Joo. Siis jotenkin tavallaan aika itse asiassa niinku kutkutti. Jotenkin mä alan niinku dikkaamaan, että millä tyylillä tää peli on tehty. Et vaikka tää on tosi Remedy, niin silleen kumminkaan mähän en oo pelannut siis Remedyn peliä läpi sitten. Niinku itse pelannut Remedyn peliä läpi sitten Max Payne 2. Et silleen niinku, et Alan Wakeista nähnyt pelailuja ja Quantum Breakia pelailu vähän, mutta et niinku... Mä jotenkin alan ehkä dikkaa tästä. Joo. Mä veikkaan, että me mennään tonne ja ruvetaan varmaan lopettelemaan tää sessio, koska tämähän tulee aika kivasti tosiaan tänne. Näin mä vähän arvelinkin, että tää varmaan menee. Mä en tiedä tavallaan, että tarviiko näissä aina silleen jotenkin interaktaa, että ottaako se sit niinku savein periaatteessa. Mä en tiedä. Vai miten se toimii. Mutta ehkä mennäänkö me vielä Emilille juttu? Tää vähän... Joo, mennään vielä juttelemaan Emilille. Jesse, did you get the hotline? I mean, how is it out there? The comms, the hiss? Sorry, you made it. I'm glad. Emily? Let's talk. Of course. Joo, kyllä mä ehkä kumminkin. Sitten me saadaan tosta varmaan sellainen seuraava tehtävä. Wow, meillä on tehtävä, niin sit siihen on varmaan hyvä lopettaa. Vähän jakso venähtää, mutta tossa oli noita hotlineja. Initial impressions. Initial encounters with the entity known as the Hiss have revealed various behavioral facts. Most notably, the Hiss is able to invade or corrupt control points, altered items, and even humans, radically changing their behavior. Curiously, any person wearing one of the wearable HRA devices that Dr. Darling has been contributing over the past weeks was not affected by this corruption. The only known exception to this fact is the new director, Jesse Faden, who possesses an inherent immunity to the Hiss. This could indicate that she has already been corrupted, but her behavior is so in contrast to that of the other Hiss that I have dismissed the theory. My final observation comes from Mrs. Faden herself. She is able to cleanse material and organisms of the Hiss corruption. We tested this ability on a Hiss corrupted entity, but unfortunately, perhaps the host's physiology
becomes reliant on the hiss. More work to be done. Voisiko se liittyä jotenkin meihin tavallaan, kenelle me puhutaan? Tai siis Jesse puhuu meille. En tiedä. Mut joo, jutellaan Emilille vielä. I got the hotline. I can make out what Trench is saying now. Incredible. What did he say? He talked about his management team. People who knew the Bureau's secrets. Your boss, Darling. Tomasi, but he's gone. He's gone. Salvador? He's the head of security. And Marshall? Helen Marshall is head of operations. She's tough, ex-CIA. She took her Rangers and went to the research sector to secure the HRA production. She hasn't come back. Someone who could help us. The other sectors. How do I get there? It's impossible because of the internal lockdown. You can perform a directorial override to lift it, but that can only be done in the maintenance sector. Normally, you take the sector elevator down there. It connects all the sectors, but it won't work while the lockdown is in effect. We already got past one lockdown. Maybe I can find a way. Jesse, look, with no prep, no training, in this extreme situation, you are doing phenomenally well. And all that and the hiss can't seem to affect you. I mean, I would love to run some tests on you. If you agree, that is. We could find out something that would help us. Tests? I don't know. She might find out about you. But I wouldn't mind understanding more myself. Okay. If you think it will help. Great. I'll check the internal documentation for any lockdown bypasses. We need to get these sectors open to locate Darling and Marshall. And I'll look for a way inside the maintenance sector. The sooner we find one, the sooner I reach this override. No kukas se siellä? Pääs tähänkin sessioon ahti vielä messiin. Okei, mikäs laite se oli? Me saatiin vissi jotain ability-juttua. Mutta mä veikkaan, että se siihen ottaa savein, niin me katsotaan noin abilityt ja muut setit sitten ensi kerralla. Kiitoksia aika paljon seurasta. Minä olin Tikru 2 ja tässä oli kontrollia toista kertaa. Ja siis täytyy siis mä oon aika silleen... Mä oon jopa... No niin, ja Ahtihan siellä olisi ollut taas heti Ahtia sinne lauleskelemaan ensi kertaa. Mutta siis mun täytyy sanoa, että mä oon jopa itse asiassa aika lailla positiivisesti yllättynyt. Et en mä tiedä, oliko mulla hirveästi mitään sellaisia niinku ennakko-odotuksia. Kyllähän tää niinku peli, siis kyllä mua niinku kiinnosti tää pelata. Et kyllä mä niinku ajattelin, että tää voisi olla niinku ihan hyvä. Mut joo, jotenkin mä alan pääsee tähän ineen. Ja jotenkin silleen kiva, että tosi paljonhan tässä nyt on kaikkea niinku tosi korkeille tosi juttuja, mitä ei niinku oikein hiffaa vielä millään tavalla, mutta et varmaan pelaajana ei välttämättä tarviikaan, ja mä oon kyllä sen kanssa sinut nykyään, et en mä edes niinku lähde jotenkin yrittää kesken pelin tavallaan ihan hirveästi nyt miettiä mitä tää et vois tarkoittaa ja tiedä. Mutta niinku, et jotenkin musta mä niinku alan tykkää tosi paljon kyllä tästä, niinku, että miten tää on tavallaan toteutettu tää peli itsessä. Et vaikka mä olin silloin eka kerran vähän silleen, että no aika perus, tai tietynlaisia ehkä perustarinankerronnallisia elementtejä tässä, mutta tavallaan se presentaatio on tässä mun mielestä niinku tosi mielenkiintoinen ja onnistunut. Niin siitä mä oon kyllä dikkaillut tosi paljon. Gameplay itsessään, no toi
telekinesis-skilli oli mun mielestä ihan siisti, miten se oli toteutettu. Ja varmasti niinku se gameplay tässä matkan varrella myös monipuolistuu, mutta yllättävän jopa haastava oli. Näin en tiedä, oliko se nyt oikeasti haastava se Tommassi-fight, mutta vähän tein itselleni siitä haastava. Mutta joo, ei sitä muuta, pistäkää peukkua tulemaan ja kommenttia tulemaan asioihin, mitä höpissyt olette ehkä kommentoinut jo aikaisemmin ja muutenkin ehkä fiiliksiä ja kommentteja ja kaikkea, joo. Laittakaa tulemaan, mutta joo, siis pirun hyvä fiilis kyllä tälle kahden session jälkeen. Ja tästä tosiaan jatketaan ensi kerralla. Ilmeisesti Emilille vielä pitää vähän jutella ja Ahtihan siellä jossain laulaskelee taas iskelmiä ja saatiin jotain ability pointteja ja muita ilmeisesti nyt ensimmäisen kerran. Mut joo, niitä katsellaan sitten ensi kerralla. Mut joo, ei siinä muuta. Menkö poista oikein lustua, että kaikille nähdään seuraavien videoiden parissa. Joo. Ei sit muuta kuin morjens.